Mä lainaan sulta 20. Lainaa. Toinen metrokuolema. Mä mietin, että jos se on tappanut useamminkin kuin 2 kertaa. Tämä mies on erittäin vaarallinen ja aseistettu. Pää kylmänä eikä sooloilua. Et sä tosiaan tiedä, missä äiti on? Kuka pystyy määrittelemään, mikä on tyhmä ja mikä ei? Mitä olisi vaikka poliisilaki? Sepä se. Suomen laki. 10 käskyä. Sä vitun muslimi puhut kyllä sen verran huonoa suomea, että mä en ymmärrä sanoa. Tää on mun raamattu! Tää on sun matkan pää! Kuinka vitu sekaisin sä oikein oot? Minussa on saatana. Niin Jumala tahtoo niin.